sulle videon pariin. Tänään me vähän esitellään siirparisleissejä, eli siirisleissejä. Niin, jos te ette tiedä mitä leissit on, niin ne on semmosia Mini-heppoja. Niin, heppafiguureja. Eli mulla on niitä tämän verran. Ton verran mä en osaa näyttää. Siinä on aukko. Mun kaveri. Ja nämä oli meillä joita. Niin ja siis me tehdään siis niinku, meillä on se, me tehdään se 200 se YouTube-kanava. Meillä on 200 se YouTube-kanava, eli Siiri ja Aurora. Ja mä aion joku päivä sitten, vaikka mun 5. video voisi olla live-streami, jos tätä kerääntyisi vähän enemmän, niin se voisi olla vähän niinku 5 videon spessu, niin se voisi olla joku live-streami. Siis jos te haluatte. Ja tilatkaa tää kanava. Joo, ja jos te ette ole vielä käynyt tilaamassa mun ja Siirin kanavaa. Niin, se nimi on Siiri, Aurora ja koira. Niin käykää tilaamassa se sitten. Ja siinä on nyt 31 tilaajaa. Ja mulla ei ole yhtään. Käykää tilaan tääkin, please. Niin, olisi mulla käyty saada 5 tilaajaa ees. Vähän enemmän. Mutta, joo. Niin kuin Ellalla ja Helmillä on yli 1 miljoona tilaajaa. Ja kaikilla tubettajilla. Joo. Ja meidän ulpukatti on tuolla. Mä en nyt jaksa hakea sitä tänne, mutta... Ja mä voin vähän esitellä näitä mun ukkeleita. Ja mä oon just tuon maalannut ja mä saan vasta uusia ukkeleita paljon. Ja me ollaan nyt molemmat vähän tämmösiä räkäsiä. Meillä on vähän ollut tautia, mutta yritetään nyt selvitä. Yritetään selvitä. Ja mä oon nyt kaikki ukkelut täältä, niin mä esittelen ne teille. No me esitellään ne teille. Niin, se on mun uusi heppa. Se nimi on Makka. Makkapala. Makkapala. Ja tässä tullaan täällä väälläkin vähän löysellä. Missä mun siiriukkeli on? Siis mä oon Siiri, mun siiriukkeli. Missä Grisellakin on? Grisella. Mun Grisella ja siiriukkeli. Siiri oli muuten täällä ratsastamassa tuolla. Eikö niin Siiri oli? Ja ota Grisellakin. Grisellakin on siellä. Ja Anna. Ota Annakin siellä. Näytä niitä vielä katsojille. Näytä niitä vielä katsojille. Te ette näe vielä yhtäkään. Mut kyllä te kohta näette. Joo. Mä päin täällä siirää tänään nekin pois. Nyt mä paljastin mun likitä. Kun se piti näyttää jossain toisessa videossa. No, ja nyt esittelen nämä kukkelit. Tästä ja vähän kaikenlaisia ukkeleita. Pieniä tahaks ulkoon tuolta. Ja Annika on tässä. Mulla on tosi paljon ukkeleita. Ja mulla on hähkeliukasleissa. Mutta mä oon tykännyt keräillä näitä jo 9 vuotta. 9, niin joo. Mulla oli ensimmäinen, kun mä olin joku 1-vuotias. No sit sä oot 8. Tai 2 siis leissiä silloin. Niin. Ja nyt mulla on miljardi. Niin nyt Siirillä on jotain 59 leissiä Ei täällä. pas. Sinne löysi yksi ukkeli. Onneksi ei ollut edes leissukkeli. No on tämmöistä ukkeleista. Nyt mä voin esitellä teille nämä mun ukkelit. Siis toivottavasti niitä ei missään muulla ukkeleilla. Että kauhea ääni. No niin, voinko esitellä mun nää ratsastajat. Tai no enää ratsastajia, nää tallityöntekijöitä. Joka meillä on Iida. Iida on 20 ja se tekee tallilla hommia. Ja välillä ratsastaa noita poneja. Ja hevosia välillä. Ja siivoo yleensä aina lataa. Niin tää on Iida. Sitten Iidan kanssa, mikä tuli tämän ratsastusarinan mukana. Alma. Alma on kans 20 ja se on Iidan sisko. Ehkä se on 21, koska se on vuoden vanhempi. Ja niin. Ja mä olin siis itse ukkeleita. Otetaan nyt ukkeleilla vielä. Tässä on Emilia ja oliko tämän nimi Tuulia? Mielestä oli Tuulia.
Eikö? Ne on siis tämmöset niin, oli se... Identtiset kaksi. Niin, täällä oli Emilia ja Tuulia mun mielestä. Tää nimi saattaa joskus vaihdella, koska mä en ikinä muista tän nimeä. Niin sori, jos jossain sanon tätä vaikka Julia tai mitä ikinä sanonkaan. Sitten täällä on mulla vielä tämmöiset ukkelit. Tässä on Juha ja mun mielestä tommonen tämmösen nimeksi kuin Sanna tai joku. Niin joo, ne on tämmöisiä tallityöntekijöitä myös. Ja mun ehkä lempari tämmönen ukkeli on tässä. Tämä on Annika. Niin Annika on 18. Juu. Ja se tekee eniten ehkä tallitöitä mun tallilla. Onko se 18? On se 18. Okay. Se on mun lemppari ukkeli. No ei lemppari ukkeli, mutta niinku tommosista ukkeleista mun lemppari. Sitten meillä on tämmösiä ukkeleita. Tässä on ekana Veera. Veera on... Veera on... Oliks Veera se? Ei ollut 17, vaan... Joo, taisi olla 17. Veera. Ja sitten meillä on Maria ja Cassandra. Nekin on niinku 17 ja nekin on tämmösiä ukkeleita. Mä tykkään enemmän niinku noista vanhoista ukkelista, kun niiden asento on silti vähän tämmönen... Ne ei pysy satulassa kauhean hyvin. Sitten mennään mun papu-ukkeleihin. Paput on niinku sleissimuteriverkkisiä. Eli eka sitten täällä on vaikka mun Horse and Ride-ukkeli. Tää on niinku feikkisleissejä. Tässä on mun ukkeli. Tänne on Minttu. Ja Minttu on kans tosi ihana ukkeli. Mä käytän sitä ihan sikapaljon. Mä välillä käytän. Se on tosi hyvä. Jaukku, näytäpäs mitä sä vähentelet. Tää on esittelyvideo, pitää näyttää kaikkea mitä tekee. Tää on jäätelö, joka... Se on ekana Alex. Alex on poikaratsastaja ja se on 16 mun mielestä. Oli 16. Ja tässä on Emma, sekin on papaukkeli, kuten Alexkin. Niin sekin on, se on myös 16. Sillä on kiva reppu ja mä tykkään näistä väreistä. Sitten meillä on Julia. Ja Julia on 20 myös. Ja se on myös tossa, missä on Veera ja Sandra ja Maria. Niin tääkin on, nekin on kisatiimissä, niin tääkin on kisatiimissä. Julia. Julia. Sitten mä näytän mun yhden niinku... Missäs Elli? Tässä on Elli. Ja Elli on pikkuponiratsastaja, se on 8-vuotias. Ja se jaloton haarat on mennyt vähän tolleen enemmän, koska se oli äsken hevosen selässä, niin se menee vähän tolleen. Niin Elli. Ja Elli on ihan sikapieni ukkeli. Ja sitten mulla on yksi mun ihan miesponiukkeli. Miesponiukkeli. Siis miesukkeli. Marko. Ja Marko on kans ihan sikakiva. Mä tykkään tän tässä harjasta, missä on kädessä, niin tää aina harjailee heppoja mun tallilla. Ja tää on tallin omistajan mies. Niin tää on Marko. Ja tää on hyvä kuvata tätä esittelyä. Ja tääkin on papo. Nää oli papoja. Niin nää on nyt hyvä esitellä, kun te ette tiedä yhtään, että millaisia ukkeita mulla on. Mä esittelen vaikka... Haiksi sen lukan tuolta? Hain. Mistä mun piti ottaa lukan? Tuolta talosta. Missä Kyllä mä hain. Eikö se tässä? Joo, sorry. Niin tässä on nyt, mitkä mä sain Slays Mystery-pusseista. 2 tämmöstä ukkelia. Täältä saa hamen irti ja sit tääkin on tämmönen. Et pääsee tälle. Tääkin pääsee, mutta täällä on nyt tää mekko päällä, niin mä en jaksa ottaa sitä pois. Niin joo, tää on Luka ja oliko se Marietta? Joo, Marietta taisi olla. Joten tämmöset kivat ukkelit. Tää on siis tyttöjä, nainen ja mies. No niin vain lyhäreissä äiti ja iskä. Niin, ne on tosi hyviä myös. Mä näytän mun pikkuukkelin. Toinen nimensä on Alina. Ja Alina on myös tämmönen 8-vuotias. Eli best friend. Sitten meillä on 2 Aurora-käymistä imuria. Meillä on tässä Anna ja Lisa. Ne on ihan sama ukkeli, mutta toisen mä oon maalannut. Eli tämä Lisa on... Nää on 40 ja tääkin on 40. Ja Anna on mun tallinomista ja se Marko on niinku tän mies. Ja sitten täällä on tää. Tääkin toimii yleensä Ellinan ja Villonaiden, kun ne saavat saa jotenkin ajattelemaan. Ja Anna on tallin omistaja. Niinku virallinen omistaja. Marko omistaa pikkusen, mutta Anna on niinku se... Aina ja... Anna se omistaja. Sitten mennään näihin mun... Niin, no niinku yhdessä.
Joo, sitten tässä on mun pieni poniratsasta ja nyt mennään näihin vanhoihin ukkeleihin. Nääkin on siis leisukkeleita. Niin Vilma on 12. Mun mielestä oli 12. Sitten meillä on, mä esittelen nyt tämän. Mun yksi lemppariukkeli, Milla. Milla on tällainen. Kans se joku 7. Eikö hetkinen. Eikö se on 16. Niin, Milla on tämmönen kiva ratsastaja. Mä tykkään Millasta. Milla on niinku mun lemppariukkeli. Plus tää Siiri. Siiri on tässä. Siiri ja Milla on niinku mun lemppariukkelit. Siiri on Siiri. Niin. Niin, tää on jotenkin tosi kiva. Ja tääkin on 16 ja tää on Millan yksi bestifrendeistä. Tällainen. Jauku, voitko lopettaa kauan? Voin lopettaa. Tää ei oo ASMR-video. Ja tulee vielä. Sitten tässä on Siiri siis. Ja. Sitten meillä on vielä 3 ukkelia. Ja mä vielä mitä esitelläänkö tämä. Mun uusi ratsastaja, tän nimi on Jemina. Ja tämän Jemina on kans tämmönen 16. Tai 15, koska tää on vähän nuorempi kuin noi Milla ja Siiri. Niin tää on varmaan joku 15-16. Niin joo, tää on Jemina. Jemina on ihan sikakiva ukkeli. Mä tykkään tän käsiasennossa. Jotenkin tommoset erilaiset. Sitten meillä on vielä, mä sitten nyt Grisella. Ja Grisella on kouluratsastaja. Ja Grisella on 20 mun mielestä. Se pääsee niinku mulla silleen kohta niinku kisatiimiin ja se hoitaa paljon Uljoksen kanssa, yrittää treenata ja näyttää kuinka hienoja ne on. Ja Grisella on tämmönen kouluratsastaja. Tosi hyvä koulussa ja silleen. Ja Grisella on aika kiva ratsastaja. Mä tykkään siis ihan sikana. Sitten on mun vikanukkeli. Eli tässä on Elina. Aukku rakastaa nyt sitten Elinaa. Ja hänen lemppariukkeli mun ukkeleista siis tämä. Sitten tää on Elina. Elinakin on 16. Millan paras kaveri. Joten Elina on tässä. Ja Elinalla on tämmöiset kisavaatteet. Ja joo. Elinakin on semmonen 16-vuotias. 16. Joo. Mut joo, tää video taisi olla nyt tässä ja tilaa kanava. Ja Tykkää videosta. Ja kommentoi. Mä näen kommentit tosi hyvin. Ja mun 5. video on ehkä joku striimi. Jos teitä nyt kerääntyy vielä enemmän. Mut joo, kiitti kun katsoit. Ja mä näytän tässä videossa lopussa ulpua. Ulmokkaa. Niin, mennään sen. Ulpu on niinku ihana kissu. Mutta Aukku menee tonne. Mä tein ulpua. Siellä se pikkuinen kissu on. Ja mut tilatkaa siis toi Aukun ja mun toinen toi kanava eli Siiri, Aurora ja koirat. Sekin on, siinäkin tulee ihan jäätävien, ihan sairaita videoita. Ja siis nyt kun Siiri laittoi siihen, kun jotkut oli laittanut siihen Ursaan, missä me tehtiin se Ursasta se video. Jos teitä kiinnostaa mikä se on, niin se on semmonen musta iso koira, niin voitte katsoa sen. Ei se aapatse, vaan se toinen. Niin Sitten kiitti kun te laitatte siihen kommentit. Ne oli tosi kivoja. Ja Siiri vastasi, että ihanaa. Niin. Siis ne tilaajat on ihan... Te tilaajat olette ihan sikakivoja, kun te kommentoitte kaikkea kivaa. Joo. Niin tilaajat on parhaita. Niin on. Ja onko pistänyt takaisin pään tohon? Uupunut uupu. Niin Ulpu on tämmönen pikkukitu. Se ihana. on 2. Niin ja se on tämmönen, painaa 2 kiloa vaan. Ei se paina 2 kiloa. Meille tuli siis se koiranpentu, se painaa varmaan 10 kiloa ainakin. Ja seuraava video luultavasti kuvataan ehkä kohta. Koska mä nyt pitää kuvata videoita, kun mä nyt kerran sain YouTube-kanavan. Niin me kuvataan ehkä kohta joku Seppä ja hevosten esittely. Niitä on ihan jäätävästi. Mulla on niitä täällä kotona. Mulla on 47 sleissiä tuolla mun kaapissa ja mun tallialueella. Itse asiassa ponitkin lasketaan mukaan. Niin. Ja varsoista en tiedä kuinka paljon niitä sitten yhteensä. Niitä on varmaan 10. Okei. Koska mä en tee varsoilla yleensä kauheasti mitään. Niin ne jotenkin vähän turhia välillä. Mutta on ne ihan söpöjä ja silleen. Mut joo, kun niillä ei oikein tee mitään. Niin. Mä käytän vain 2 varsaa.
kun niillä ei oikein pysty ratsastamaan. Niin. Joten joo, tää video taisi olla tässä. Joten tilaa kanava, kommentoi ja pistä peukku tälle videolle. Ja moikka! Moikka!